No niin, morjestava, mulla on tosi kiire, mulla on hiukset huonosti, facecam on huonosti, valot on huonosti, kaikki on huonosti, paitsi että mulla on tuolla 19900 FIFA pointsia, se ei ollut ilmaista kamaa tosiaankaan, eli mä arvostaisin tosi paljon tykkäystä, kanavan tilausta, jos koet sen tarpeelliseksi, koska rahaa noihin palo kyllä kieltämättä, eli nyt on tosiaan Black Friday, musta perjantai ihan miten vaan, täällä on vaan 15K paketteja tällä hetkellä ja mä en oikeesti ehdi avaamaan tai odottamaan, että tulisi parempia paketteja, joten nyt avataan niitä vaan noilla kaikilla FIFA-pointseilla. Ja toi vastaa siis toi 19900 FIFA-pointsia, niin se vastaa 980,000 coinsia, niin mä vaan niille ja sit mä quicksellaan ja sit ostaa yhden 15 pakin vielä lisää, eli siitä tulee sitten noin 1,995,000 tarkalleen, mutta mä nyt nimetten sen miljoonan pack openings, koska ei ketään nimitti 995,000 pack opening. Mut joo, mennään pidemmittä puhetta niihin paketteihin sitten. No niin, ja nyt tulee kolo tuure. Niin, sellaista. No niin, vedetään tää paketti nenällä. Ja sieltä tulee Mertesacker, aika beast paketti. Harmi, että Mertesackerista ei mitään coinseja saa. Sitten mä pyydän nuorempia katsojia sulkemaan korvansa. Mä teen tänne teidän vittu EA-nimisen paketin. Mä en tiedä mikä tää on, mutta mä tässä syytän EA:tä kaikesta. Katsotaan toimiiko. Vittu EA, saat paskaa! Ei jumalauta, näistä paketista ei vittu tuu ikinä mitään! No sieltä tulee heti luiskustaavo, eli paras tähän mennessä, eli toimii. Ei kai siinä. Sitten just tollan metodi toimii, niin heitetään ohjaajan. Mä en tiedä miksi mä heitän sen, kun se edes ikinä lennä mihinkään. Tai en mä viitti heittää sitä minne kauas. Ja sieltä tulee Kasers, ihan OK-pelaaja. Okei, me ollaan jo 3 000 edestä pakettia, nyt IE ei anna se. Mä tunnen sen, että näette sen, mä en näe vielä, mut siinä on Messi siinä näytöllä. No, kaitan, eli argentinalainen, eli käytännössä melkein Messi. Okei, sit mä pistän ohjaimen niskan taakse, jos tää toimis. Nyt sieltä tulee joku hyvä pelaaja. Oblak taitaa olla, joo. Okei, nyt tehdään tää mukamas Taric-tuuletus, joka ei näytä varmaan yhtään sieltä, näyttää varmaan ihan vitun tyhmältä, mut se toimii. Kattokaa, nyt sieltä tulee Sterling, kyllä! Taattua laatua! Eli Staritsin entinen joukkuekaveri Sterling. Ja joo, okei, ei sit saa kauheasti enää, mutta kuitenkin yli 20 tonnia, tai noin 20 tonnia itse asiassa. Sit koitetaan pomppimista, tää näyttää kans varmaan ihan vitun tyhmältä, mä en tiedä miksi mä teen tän. Mut pompitaan nyt silti. Ja ei tullut yhtään röpelaajaa. Ei enää ikinä tota, ei enää ikinä pompita. Okei, sittenhän morjenspakka. Eli ei siinä muuta, sut meiksen puolesta morjens. Ja sieltä tulee Felipe Melo. Glenn Johnson, sä et voi antaa mulle Glenn Johnsonia, maailman paskin RP. Ihan oikeesti, Glenn vitun Johnson. Okei, Varane, vihdoin joku OK-pelaaja taas. Rafael Varane, siitäkin varmaan saisi 10 tonnia enää. Katsotaan nyt silti. No joo, saa siitä ehkä just sen 10 tonnia, ei ehkä ihan. Mut kuitenkin ihan decent pelaaja, ei nyt mitään sillä huikeeta. No niin, ja Starke, siis EA trollaa mua. Saksalainen maalevahti Bayerista, ja totta kai se on Starke. Eikä se joku toinen 90-reittit maalevahti, jonka nimeä en satu muistamaan nytten. Okei, nyt tulee vihdoin ihan kunnon pakkaa, tai ihan ok. Christian Eriksen, Roho, Werner Hazard. Ja sitten Jumpers, eli ihan decent pakka, mut come on, mä oon käyttänyt vittu 13,000 FIFA pointsia. Eikä mitään kunnolla mainitsemisen arvoista, ei oo mulle velkaa nyt sen rollen tai messin. Nyt please. Siis ei. No niin, ei. Mä tunnen sen, sieltä tulee vielä se messi, sieltä on pakko tulla. Viime vuonna tuli, tänäkin vuonna tulee. No Cahill, ihan decent pelaaja, mutta ei se messi oo ihan. Lähellä kyllä, mutta vittu nää mun läpäät on kyllä huikeita, vois lopettaa tähän. Oh, ei, kyllä me avataan nää loppuun. Tuskaa. Tuskaa on luvassa lisää. Avaatten muodossa. No niin, nyt ei, come on, mä tärisen, ohjain tärisee. Ja sieltä tulee Messi, vittu. Pegovic sentään. Ihan decent, hyvä maalivahti itse pelissä, mutta ei sit kai mitään coinseja saa. Okei, nyt ohjain pyörimään. Nyt EA. Rakki. Kuka vittu on Rakki? Mä muuten pahoittelen, että mä oon kiroillut. Okei, Koscielny. Näköjään kannattaa pahoitella. Niin toi mä pahoittelen, että mä oon kiroillut tässä videossa aika paljon. Mutta mua lähinnä vituttaa, että ei oo tullut oikein yhtään mitään. Ja rahaa noihin palo niin paljon. Kyllä se teitäkin varmaan ihan harmittaisi. Ehkä te ymmärrätte. Anteeksi varsinkin nuoremmille katsojille. Okei.
Ei, te olette parhaita, te olette oikeesti parhaita! Te olette parhaita! Uijasin. Okei, me saadaan itseasiassa vielä yksi. Nyt se messi, calm the fuck down. Okei, inform itseasiassa viimeisestä paketista. Rene Adler, kyllä, discard inform. Ja mitä mä teen sille, niin mä myös quicksellaan sen. No niin, ja nyt on vittu kaikki avattu, eikä mitään käytännössä. Mä heittäisin mun MacBookin menemään, mutta mulla ei oikeesti ole varaa siihen. Joten joo, jos piirit, mä en itse tykännyt, niin tykkää ihmeesti, tilaa kanavan edespäin. Mä menen sen sijaan potkimaan oveen, koska ei mulla varaa MacBookia heittää. Vittu, saatana!